Mä oon Ruuhijärven Tuomas ja netissä ja joskus selkopolkimon sanotaan tubeksi. Twitter nikkikin tuolla on, mä en hirveän paljon Twitteriä käytä, et ei kannata välttämättä seurata, mutta tiedätte sitten, että jos laitatte tuolla alla näkyvällä hashtagilla jotain palautetta luennosta tai jotain kysymyksiä tai kommentteja muuten vaan, niin tiedätte keneltä odottaa vastausta. Siinä näkyy palkit, alle 100 päivää, eli joku voi sitä mieltä, että ei mulla mitään sanottavaa. Mä oon vahvistanut, että ihan sama. Aluksi käydään läpi nyt tosiaan, että rakkoilla lapsella on useampi nimi. Japanissa Mahotsukan Yome, suomalaisittain Velhon Morsian ja sitten Lontoon kielellä se on The Ancient Magus Bride, eli saatan käyttää näitä ristiin ja ajattelin nyt tähdentää, että jos jollain on epäselvää, niin ei me sekaisin. Kuka paikalla olisi lukenut mangan käsilma? Okei, pitäkää käsi pystyssä, kuka on lukenut animen? Tai kattonut animen, niin okei. Eli melkein kaikki on tosiaan jommankumma. Okei, animen katsojia. Siunataan sen verran, että tämä on rajattu animen kestoon, tämä luento. Eli ei tule ihan hirveästi spoilereita. Vaikka mangas tosiaan alkanut tämmöinen tylypahka-arkki, niin tämä luento ei käsittele sitä. Ja sitten ne, ketkä ei ole kattonut animea tai lukenut mangaa, niin teitä siunataan sen verran, että semmoiset turhat spoilerit, mä oon koettanut pois, että en käy mitään juonitiivistelmää tässä. Mutta totta kai, kun analysoidaan, miten hahmon mielenterveys muuttuu ja tätä rataa, niin väkisin siitä oikeasti tulee sitten hieman spoilattuakin. Ja spoilerit on spoilereita, mutta koitan pysyä niistä vähän erossa. Sen verran tietty tuli spoilattua, että kun kerran manga jatkuu, niin päähenkilö ei parhaista yrityksistä huolimatta pääse eroon hengestään tämän sarjan aikana. Ja pienen varoituksen sananne tosiaan, että jos olette ilman luentolehteä tänne päätyneet, niin luento käsittelee itsetuosuutta ja mielenterveysongelmia, mikä voi tarkoittaa, että se voi olla vaikea aihe ja saattaa nostaa jotain tunteen pintaa. Ja sitten semmoinen, että mä oon vähän sitä mieltä, että vaikka on vaikea aihe, niin sitä silti kuuluu käsitellä aika kevyesti. Et kun on tosi masentavia ja semmoisia vaikea aiheja, niin helppo laittaa välillä vähän sit leikiksi. Että ei mikään vitsiluento, enkä mä tänne heittänyt mitään tarkoituksen mässäilevää kamaa, mutta miksi semmoinen yleinen kevyt niin kuin taso täällä, niin kuin, kevyt tunnelma on koettanut pitää tässä näin. Et älkää järkyttykö, ja jos järkytytte, niin älkää sanoa, että mä en varoittanut. Luennon idea lähti liikkeelle semmoisesta, että joku oli internetissä väärässä. Se tosiaan kritisoit sisään toimintaa Redditissä ja sanoit, että ei tässä ole mitään järkeä. Mutta mun silmiin on, että hei, tätä toimintaa, tai jääpä nyt tässä, kritisoit sisään ihan täysin terveen nuoren ihmisen standardein. Se on kokonaan missannut sen, että tämä on aika paha masennusta, itsetuhoisuutta, PTSD:tä. Piti sitten mennä ojentamaan, että hei, sä et nyt vaan tajua. Sitten tuli kesädesu. Mä ajattelin, että hei, olisi kiva ehkä pitää jostain. Luento, edellinen keskustelu tuli mieleen. Sitten vaan tursaa yhteyttä tässä ollaan. Sitten mä olin aika pitkällä tekemässä tätä luentoa jo, kun mä rupesin miettimään semmoista aspektia, että jos mä näkisin tuommoisia kummituksia jossain, niin pitäisi hakeutua lääkärin vastaanotolle. Jos ehkä lääkkeet sieltä sitten. Mikään tässä sarjassa ei oikeasti viittaa siihen, että siis sen todellisuuden taju olisi hämärtynyt, niin rajataan se nyt pois alta, että nämä tapahtumat, mitä tämä sarja kuvaa, oikeasti tapahtuu. Tai nyt niin oikeasti, mutta niin tämän sarjan kontekstissa oikeasti. Ja semmoinen disclaimeri kanssa, että mä en ole mitään psykologia, psykiatria, mitään vastaavaa opiskellut, eli todennäköisesti aika moni tässä salissa tietää näistä asioista oikeasti enemmän kuin minä. Mä nyt en ole fact-checkia tehnyt ja tätä rataa ja katsonut sarjaa ja tätä rataa, mutta asiavirheitä tulee aivan varmasti olemaan, että niistä voi laittaa sitten hashtagillä palautetta. Alkulätinät on lätisty, mennään asiaan. Tässä sarjan alussa tosiaan, siis sehän on tekemässä itsemurhaa. Se iso, semmoinen aika murheellinen ja masentunut katse kasvoillaan talon katolla, miettii, että hyppäisikö vai ei. Tämä pikkasen vähättelevämpi tulkinta olisi se, että se oli ainoastaan suunnittelemassa itsemurhaa, mutta mä olen päättänyt, että mun mielessäni, mun niin kuin headcanon on se, että se olisi tehnyt itsemurhan, jollei tämä huutokouppajäpä Seth Noel olisi tullut paikalle. Ja sitten tosiaan, että
Mikäli tahdot luopua elämästäsi, jättäisitkö itsesi jollekulle, joka haluaa sinut? Ja tämä nyt sitten kävi sisen järkeen ja siis sanoi, että joo, hoidetaan tälleen vaan, ei tässä ole ihan hyvä idea. Mennään huutokaupattavaksi vaan. Tämä ihmiskauppa nyt tietty on vähän tämmöinen mielenkiintoinen aihe, että kuka semmoisen itse oikeasti laittaisi. Että paitsi että se on täysin väärin ja kuvottavaa, niin kyllä mä ainakin pelkäisin sitä, että lähdetään ihmiskauppaan. Että jos mut laittaisi myytäväksi, mä ajattelin, että sisäelimet otan parempaan talteen tai tämmöistä. Ja olosuhteista riippuen tuo jotain seksiorjaa tai muuta tosi kamalaa. Et sisällä kävi kyllä aika hyvä mäihä tässä, että ihmiskaupan uhrina päätyi vaan oppilaaksi. No toisaalta sitten taas ostaja myös sanoi, että hei, susta tulee vaimo. Et en tiedä, niin kun, vaikka ainakaan sarjasta näytetään, niin ei sit silti se seksikauppa ihan hirveän kaukaa ole. Silti mä olisin ehkä vähän halunnut lisää tässä sarjassa, niin kun, että oltaisiin valotettu sisen motiveja, että miksi hän tosiaan haluaa lähteä tähän myytäväksi. Mut kun ei kerran kerrottu, niin sitten tulkitaan. Ja mä ajattelin, että sise varmaan näki tämän jonkunnäköisenä viimeisenä kädenojennuksena tai silleen, että hei, että nyt universumi kertoo minulle, että on vaihtoehtoinen tapahtuman kulku kuin tappaminen, itsensä tappaminen, niin tartutaan tähän ja katsotaan, mitä tästä tulee. Et jos tästä löytyisi nyt syy elää. Ja kyllähän sitä sitten ehtii tappaa itseasiassa myöhemmin, jos siltä tuntuu. Sitten siinä kohtaa, kun sisä tosiaan oltiin jo myyty, niin ja Elias oli ostanut, vienyt sen kotiin ja laittanut sen kylpyyn, eli jälleen kerran näitä seksikoppa ottaa sen vaatteet pois päältä ja laittaa sen kylpyammeeseen sisän vastustelusta huolimatta, niin sisä miettii vaan siinä, että hei, mä en koskaan ajatellut, että hän enää koskaan pääsisi kylpyyn. Ja kertoo jotain niin kuin sisän odotuksista siitä, että ne odotukset ei ollut kauhean korkealla. Ajateltiin, että varmaan henki lähtee. Ja siinä lentokoneessa matkalla sinne huutokaupattavaksi kyseli siltä huutokauppajäbältä, että ei kata nyt tule sattumaan. Et kipua hän ei halua, että muuten on ihan ok. No, mistä tämmöinen itsetuhoisuus ja mikä saa nuoren ihmisen tappamaan itsensä? Sisällä oli kumminkin tämmöinen aika onnellinen varhaislapsuus. Perhe, molemmat vanhemmat pystyivät näkemään näitä olentoja. Silleen, että ihan hyvät lähtökohdat sitä kautta. Mutta sen jälkeen sitten tapahtui asioita ja ne asiat johti siihen, että sisä ei edes muista tätä onnellista osuutta lapsuudestaan. Sisä isä ottaa hatkat, ottaa veljen mukaan, lähtee menemään. Ei ole kerrottu minkä takia. Mä veikkaan, että tässä on joku tuleva juonikaari sitten. Ehkä kerrotaan jossain kohtaa, kun se jätettiin avoimeksi. No, äiti joutui lähteä töihin, että saa sisään pidetty ruuassa. Mutta homma ei ihan toiminut hirveän hyvin. Nämä olennot kiusas. Jossain työpaikalla hän oli kaupassa töissä, niin olennot töi niissä pinoja nuri. Ja sisän äiti sai sitten syyt siitä päälle. Ja sisän äiti alkoi mennä sitten vähän enemmän ja enemmän sekaisin. Ja mielessä alkoi kummitella ajatukset, että kyllä sitä nyt ilman sisää pärjäisi. Nyt pitää pitää likaista huoli, niin ei pysty. Et ilman sisää ei olisi mitään hätää. Tilanne eskaloitui sieltä, äiti todella sekoaa, lähtee kuristaa sisää kurkusta ja huutaa, että toivot, että sä et olisi koskaan syntynyt. Ja tämä on se tilanne, mikä sisälle nyt niin kaikista vahviten, nämä PTSD on ehkä loukassut, mitä se muistelee, mihin se tulee jatkuvia takaumia. Sarjan aika en ole laskenut montaksi kertaa, mutta ei ihan joka jakso, mutta todella useat kertoi palataan siihen kohtaan, missä sisän äiti kuristaa lastaan. Tai sitten huutaa itseään, tai sitten tekee sen, mitä se teki sen jälkeen. Eli onneksi, kuten tiedetään, kun tässä sarjassa kumminkin on tämä hahmo, niin äiti tajuaa, että ei helvetti, mitä tästä tulee tehty. Havahtuu siihen tilanteeseen, että ei nyt ei kaikki ok. Totta kai tahdottaa syyllisyyttä. Hän kokee olevansa huono äiti, ja no ehkä tässä kohtaa olikin huono äiti. Mutta miettii sitten, että parasta, mitä hän voi sisälle tehdä, on pitää huoli, että hän ei ole sisän elämässä. Ja hyppää parvekkeelta kuolemaansa. Sitten ironisesti tämä asia, mitä tämä sisän äiti koitti tehdä lapsensa hyväksi, traumatisoi sitten sisää lisää.
Ja sisen mielessä oman äiti kuristamassa häntä ja huutamassa ilkäviä asioita ja se, että veli ja isä katosivat. Vaikka sitten myöhemmin sarjassa tosiaan sisä tulee ymmärtämään äitiä vähän paremmin, miksi tapahtui tämmöisiä, että se oli äiti vaan myös sekosi, tai äiti sekosi ihan täysin, niin sarjan alkuun asti ja aika pitkälle sarjassa sisä kuva omasta äitistä on puhtaasti se, että se kuristi mua, koitti tappaa mut, huusi mulle, että toivottavasti mä en ole syntynyt, ja sitten hyppäsi parvekkeelta kuolemaansa. Yes. Isä ja veli ei sitten tule tosiaan äidin kuoleman jälkeen sisään poimimaan, ne on teillä tietämättömillä, ja kaikki sukulaiset pitää sisään vähän omituisena, että tämä valehtelee näkevänsä jotain otuksia. Sitten käyttäytyy omituisesti. Kukaan ei halunnut ottaa sisään, mutta sitten taas muut sukulaiset olisivat paheksunut, jos ei otat sisään, niin jonkun oli pakko ottaa. Jossain kohtaa sisä sitten oppii, että kaikki ei vaan usko. Kun minä olen tuolla mörkö, niin muut ei vaan usko sitä. Ja oppii sitten välttelemään näitä tämmöisiä juttuja. Mutta siitä huolimatta muut pitää edelleen sisään outona, koska tämä käyttäytyminen ei ole hirveän järkevää, että sukulaisperheen äiti tekee ruokaa ja ihmettelee, miksi sisä kapinoi ja ei syö sitä safkaa. No, siinä on mörkö siinä pöydän ääressä kanssa, tämmöinen otus, joka kiusaa sisää ja estää sisää syömästä. Tai peiton alla oli joku toinen olento, joka vaikuttaa hirveän vaaralliselta ja uhkaavalta. Ei voi mennä nukkumaan, outoa käytöstä sisältä. Tämä on tehty toistuvaa ja noin muutamia tämmöisiä tapauksia. Sittenhän täällä sukulaisperheessä lähtee vielä siihen, että sukulaisperheen äiti lähtee lätkimään ja sanoo, että tulee takaisin vaan, jos sisä on poistunut. Isä sitten suostuu tähän ja sisä lähdetään taas uudelleen paikkaan. Tästä elämästä sukulaisperheessä kerrotaan vähän tarkemmin siinä OVA-sarjassa, joka itse asiassa julkaistiin jo ennen sitä animea. Mutta suosittelen, että kattokaa se, ja se pääsarja ensin ja sitten vasta OVA-sarja saatte sitten enemmän irti. Et ajallisesti se ottavissa jakson 13 paikkaansa se OVA-sarja, missä sisä tulee ottaa kirja esiin ja rupeaa kertomaan tarinoita Ruthille ja Eliakselle. Koulusta kerrotaan aika vähän, että millaista sisällä oli koulussa. Mutta kuitenkin sen verran luodaan lähinnä tämän kaltaisten niinku shottien kautta ilmi, että sisä oli yksin siellä ja ulkopuolinen. Muuta, että se on outo. Mutta sitten tietty ihan pelkästään se, että kun hän tuntee onsa ulkopuoliseksi, niin saattaa ruokkia tämmöistä käyttäytymistä. Sitten nämä rankat aiemmat kokemukset auttaa eristäytymistä muuten vaan, eli nämä traumat ruokkii tätä. Ja kyllähän se ihan varmasti tuo aika ulkopuolisen fiiliksen, kun näkee joka paikassa jotain otuksia, ja kukaan muu ei näe niitä. Sitten vielä päälle se, että osa niistä olennoista koittaa satuttaa sua, niin soppa on valmis. No, traumaperäinen stressihäiriö, eli PTSD, on semmoinen, mistä voi olla aika hyvin seistä takana, että sellaisen nämä tapahtumat sisällä laukasivat. On pelkotiloja, eristäytymistä ja sitten ne takaumat. Ne semmoiset, mitä sisän käytöksestä tulee ilmi, ovat niin jotenkin yhden suhde yhteen PTSDn tyypillisten oireiden kanssa, että tuntuu, että ne ei mitenkään voi vahingossa olla siellä. Eli mangaka on ihan oikeasti tarkoituksella heittänyt ne sinne. Että muuten se olisi jotain muuta mukana. Siis se puhuu kolmesta kirouksesta jossain kohtaa, eli ensinnäkin tämä hänen kykynsä nähdä näitä olioita, hän näyttää, että se on kirous. Samaten myöhemmin sarjassa hän mieltää kiroukseksi sen lohikärmen kirouksen, jonka hän vetää käteensä. Hetkinen, toi tuli muuten väärin. No, okei. Okay. Joo, mutta se, jonka hän, mitäs mä sanon tällä, että tämä ei voi tulkita, mutta ottaa sitä lohikäärmestä itseensä, ja joka sitten kiroaa hänen kehonsa, niin sitä hän kutsuu kiroukseksi, ja sitten sen lisäksi hän kutsuu kiroukseksi tätä muistoa äitistään, eli se on niinku samalla tasolla näiden kanssa. Sitten tämmöisiä, mikä nyt tuli tuossa jo itsetuhoisuus selväksi, niin mä olet jotain masennuksen oireita ja tätä rataa. Ja masennusta, ehkä ahdistuneisuutta, jonkinnäköistä sosiaalisten tilanteiden pelkoa. Se on vähän vaikea tietty, kun näitä ei missään kohtaa sille sanallisesti
tässä sarjassa niin kuin noterata. Me nähdään se, mitä tapahtuu, nähdään se jälki, mutta meille missään kohtaa sanotaan nimeltä, vaikka toki tämä nyt on tämmöinen tämmöinen terveydellinen tila. No, sitten pinnalla näkymisestä just. Et mä aika paljon tykkään siitä, miten näistä sisäisen ongelmista, mielenterveysongelmista tehtiin vaan niin kuin osa sitä hahmoa, jotka muokkaavat tämän hahmon toimintaa, mutta jotka eivät määritä sieltä hahmoa kokonaisuudessaan. Et toisinaan näkee sellaista, että jos on jossain joku vaikka masentunut tyyppi, niin sitten se sarja hoitaa sen tyylin tällä tavalla. Et maalata isolla punaisella kirjaimella keskellä näyttöä, että hei, tämä on nyt masentunut tai jotain tällaista. Et ei Matsukana Jome, johon Morsian jättää sen ihan selkeästi enemmän taustalle. Ja olisi tosiaan myös tämän hahmon vastausta hirveästi itsestä käsitellä, että on aika tämmöinen eristäytyvä tyyppi, joka ihan hirveästi itsestä juttelee, ja se on aika iso osa tätä hahmokehitystäkin tässä sarjassa, että hän oppii enemmän juttelemaan itseensä askarruttavista asioista. Mutta tosiaan tätä hahmoja typistetään sairauteen, vaan se on oikeasti tosi monipuolinen, ja siellä vaan taustalla voidaan päätellä, että okei, että ehkä tämmöinen ja tämmöinen valinta nyt johtuu siitä, ja tämä toiminta johtuu toisesta. Mutta sitä ei missään kohtaa tuoda niin hirveämmin esille. Vasta-esimerkkinä mä heittäisin vaikka NHK:n Joukosoon, jossa tuntuu siltä, että kaikki oikeasti koko ajan pyörii sen ympärillä, että päähenkilöllä on mielenterveysongelmia. Et tuntuu, että siinä sarjassa ei tapahdu melkein mitään ilman, että se on joko niin kun jo tehdään sen takia, että on mielenterveysongelmia, tai sitten tehdään sen takia, että ei enää jatkossa olisi. Et tuntuu, että tosi paljon pyörii siinä ympärillä. Ja eikä tämäkään väärin ole, siis koska kyllähän nämä ongelmat on sen kokoisia, että ne aiheuttaa ihmisille niin kun tosi paljon päänvaivaa, ja siihen ympärillä sitten saa tarinan tehtyä, että se, että Matsukani Jome nyt ei ole vaan tehnyt sitä sillä tavalla. Sitten vähän tämmöinen vasta-esimerkkinä, että miten ehkä vähän samalla tavalla kuin Velhon Morsian käsittelee terveydellisiä ongelmia, olisi Gangsta. Siinä on toinen päähenkilö on kuuro ja toinen on sokea, mutta ne ei silti määritä niitä hahmoja. Totta kai nämä näkyy myös ehkä jopa vielä enemmän ulospäin kuin mielenterveysongelmat, totta kai, koska toinen ei oikein kuule ja puhuu vähän epäselvästi ja toisella on silmälappu. Mutta ne on silti vain osana niitä hahmoja. Eikä se tarina tai nämä hahmot pyöri sen yhden vaivan ympärillä. Muuten en ehkä ihan hirveän voimakkaasti voi tätä sarjaa suositella, mut mun mielestä ton se teki tosi hyviä. Sitten, niin ja siinä oli myös tosi hyvä opening. Ja se just, että näitä sairauksia ei tosiaan niin painota, ne jättää tulkinnan varaa, että onko se nyt masennus, vai mistä nämä itsetuhoiset ajatukset tulee, onko ahdistusta, onko sosiaalisen tilanteiden pelkoa. Etenkin kun ei ole minkäännäköistä on koulutus, niin tosi vaikea diagnosoida. Ja sitten vielä se, että vaikka olisi, niin informaatio jää aika vähäiseksi. Mutta tämän PTSDn, niin kuin aiemmin sanoin, niin sen voin aika hyvin allekirjoittaa, että se on jotenkin niin selkeästi. Ja sitten semmoinen tuli mieleen muuten, kun noit Cisse ja Eliashan tekee koko ajan lääkkeitä muille. Missään kohtaa ei ainakaan tule ilmi, että niin Cisse söisi jotain lääkkeitä sen mielenterveysongelmiin. Tässä on niin kuin nyt kaksi vaihtoehtoa. Joko se, että taikalääkkeet auttaa ainoastaan somaattisiin vaivoihin, tai sitten vaan tosiaan, että kukaan ei onnistunut diagnosoimaan sisää. Ja mä ajattelen, että tämmöinen, mikä kans jäi vähän itseä vaivaamaan, on se, että jos Suomessa jonkun äiti tai isä tappaisi tässä niiden silmien edessä, niin mä ajattelen, että siinä pyörisi ympärillä niin monta sossutätiä, että ei pysyisi laskuissa mukana. Ja mä toivon, että Japanissakin oikeasti olisi näin. Että en tiedä, mutta mä toivon, että oikeasti olisi näin, mutta nyt fiktio ottaa sitten vapauksia. Vaikka tämä niin tämmöinen varsinainen itsensä tappamisen yrittäminen poistuu aika nopeasti tässä sarjassa, eli alun jälkeen, siis ei enää niin paljon ole se, että okei, nyt hypätään katolta, niin semmoinen itsetuhoinen ja kuoleman toivo kumminkin näkyy sisen toiminnossa aika paljon. Että hän on valmis heittämään elämänsä hukkaan, kunhan vaan siitä jotain hyötyy. Käyttää liikaa taikaa,
hänen kehonsa muutenkin tämmöinen tuottaa paljon taikaa ja kuluttaa ja imee itsensä paljon taikaa ja se aina tuottaa noita, että sit yskytään verta. Mut ei itse koskaan oppi, vaan aina vaan viedä itse on äärirajoille. Ja vaikka tässä näin on se Kartafilius heittää sen jonkun piikin kohti Alisea, niin siis ei ilman mitään miettimät, vaan työnnä se Alisen pois alta hyppää alle. Ja sitten tämä lohikärmen kirous, joka ei siis ole käteen vetämistä, mutta niin otti imisen itsensä, vaikka suunnitelma meni pieleen. Eli hän joka niin kuin ei vaan ajattele itsen tilanteesta, sitten ei kiinnosta, ja mä oon ehkä vähän taipuvainen ajattelemaan, että siis ei vaan kiinnosta, vaan jopa ajattelee, että jos tässä nyt kuolee, ja sitten sama saa jo hyödyksi muille, niin se on vaan win-win-skenaario tässä kohtaa vielä sarjaa. Ja tämä on jossain määrin tyypillistä masentuneille, jopa siinä kohtaa, kun ei ole semmoisia varsinaisia itsetuhoisia ajatuksia, ei välttämättä enää halua tappaa itseään, niin silti on semmoinen, että voi että kumpa jäisi huomenna auton alle. Että nähdään vain niin kuin positiivisena asiana se, että kun muuta ajatellaan, että voi ikävää, että joskus vähän tuolta kuolemaan, niin joku voi ajatella masennuksen kourissa, että ei ihanaa tulen vielä joskus kuolemaan. Ja tätä näen, että niin kuin sisälläkin tosi paljon on. Sitten tietenkin tätä sisen riskialtista käyttäytymistä tietenkin ruokkii vielä se, että hän on muutenkin jo niin kuin tosi avulias ja tämmöinen ihana tyyppi, joka haluaa auttaa muita. Mutta sitten taas se, että kun hän ei edes mieti muita vaihtoehtoja kuin sen oman henkensä likoon pistämisen, niin vähän ehkä kielistä, että hän ei oikeasti kiinnosta se oma henkensä. Ja toinen tämä on, että hän kokee edelleen sitten hirveän ulkopuoliseksi ja vaatii hyväksyntää. Hän jotenkin ajattelee, että hänellä ei ole oikeutta olla olemassa. Että se pitää erikseen aina ansaita. Joka päivä pitää tehdä jotain, että mulla on oikeus olla olemassa. On se sisäinen ajatusprosessi. Ja se myös toisaalta ruokkii tällaista erittäin riskialtista käyttäytymistä, mitä sisältä nähdään. Ja sitten sellainen asia, mikä sisältä jää tosi pitkälle tässä sarjassa huomaamatta, on se, että hänen kuolemansa oikeasti satuttaisi myös muita hänen ympärillä olevia ihmisiä. Et sama juttu masentuneilla ihmisillä on tämmöisiä sokeita pisteitä, että ei ajatella, että miten paljon surua ja tuskaa se tuottaisi lähipiiriin, jos se henki lähtisi. Ihan tässä sarjan alussa tulee jo tosi ekan jakson, oikeastaan koko pointti oli se, tai olisiko se ollut toinen luku, en muista miten meni mangassa, mutta tulee se pointtina se, että siis on todella tyytyväinen, että hänellä on nyt ensimmäistä kertaa joku paikka, johon hän kokee olevansa tervetullut, kun hän on koko elämänsä niin kauan kuin hän muistaa, ei ole koskaan tuntenut olevansa tervetullut johonkin, en ole koskaan kokenut, että hänellä on perhettä, niin Elias kutsui häntä perheeksi. Ja perheeksi kutsui häntä, ja sisä sitten on niin kuin, sillä ei ole ihan myynty. Ja tämä sitten niin tuo sitä niin kuin, semmoista lojaliteettia Eliasta kohtaan. Ja ihan aluksi sisä on vaan tyytyväinen tähän, että jes, että nyt mulla on paikka, mihin tullaan. Ja on oikeastaan ihan ajattelee sitä monta kertaa, että ei haittaa vaikka Elias sitten kyllästyy ja heittää mut pellolle, että tai ihan ok, että nyt on kaikki hyvin. Mutta myöhemmin sitten tietenkin ihan luonnollisesti alkaa olemaan niin pelkäämään sitä, että mitä jos Elias kyllästyy muhun ja mitä jos Elias heittää mut pellolle. Eli etkö ne nyt ihan vielä varmuuden vuoksi niiltä, ketkä eivät ole, kun Elias on tuo luupää tuolla. Mutta ja sisä kokee tästä syyllisyyttä, että hei, et onpas mä nyt niin kun tosi itsekäs, kun mä pelkään sitä, että perhe heittää pihalle. Ja en nyt tiedä, voisiko ihan niin kun Tukholma-syndroomasta puhua, mutta aika tämmöisiä omituisia suhtautumisia sisällä on Eliakseen. Et se on tosi helppo antaa kaikki Eliaksen typerimmät ja hirveämmät teot anteeksi, ja hirveän helppo niin kuin puolustella ja tätä rataa. Ja omaksui sille, että ihan joku osti mut nyt, niin siitä sitten vaan mä kuulun sille. Ja tämä täysin riippuvaiseksi Eliaksesta itsensä tekeminen on myös tämmöinen, että ei hirveän terveeltä käyttäytymisellä tunnu. Että
tämän sarjan vissi niin pitäisi olla romanssi, mutta niin noiden suhteessa on niin paljon punaisia valoja, että mut menee ehkä vähän se aspekti ohi, vaikka muuten onkin tykännyt. Sitten tuossa kun puhuin sitä, että toi Cisse pelkää, tai niin aluksi oli tyytyväinen vaan, että saa olla, ja sitten myöhemmin rupesi pelkäämään, että tulee hylätyksi, niin sama koskee Eliasta. Ekaksi Elias on vaan silleen, että jotain nyt on kiva kuriositeetti, että katsotaan, että enpä tiedä ihmisistä paljon, että ostetaan yksi. Samalla tavalla, jos tuotte mieltä, että joo, en ole kyllä koskaan muuten syönyt tuota pingviiniä tuota uutta makua, niin meidän ostat sen, niin Elias tekee sama juttu ihmiselle. Et, paitsi, että ei ole syö kyllä, mutta niin noin. Se olisi aika lyhkäinen sarja. Samalta olisi ollut lyhyen sarja, jos se huutokauppajapää ei olisi tullut. Mutta, no se on siinä jo ihan totta. Melkein syö huudetaan sieltä, kun on mikrofoni, että menee YouTubeen, niin toista, mitä sä sanot. Ja tosiaan alkaa pelkäämään sitä, että siis se jättää Eliaksen. Ja tässä näkyy kaikennäköisenä epäterveenä, kontrolloivana käyttäytymisenä. Joissain kohdissa ehkä niin kuin etäisesti perusteltavissa siis sen turvallisuudella, mutta suurimmalta osin mun mielestä vaan niin kuin tämmöistä kontrolloimisen takia. Esimerkiksi kun tulee se kutsu kouluun ensimmäistä kertaa, niin siinä on se kirjekyyhky, joka sen tuo torjutaan kutsu ilman, että sisältäisi kysellä mitään. Ja aluksi tosiaan Elias esitään erittäin tämmöisen niin kuin ei-ihmisenä, jolla ei ole tunteita, joka ehkä jollain tapaa rationaalisella tasolla pystyy ymmärtämään tunteita, mutta joka ei oikeasti niistä pysty kokemaan. Mutta mitä pidemmälle sarja menee, niin sen selkeämmäksi käy, että kyllä Elias tunteita tuntee, mutta hän ei ole koskaan vaan opetellut tunnistamaan niitä omia tunteitaan, eikä ole opetellut myöskään niin kuin toimimaan niiden tunteiden mukaan, että miten kuuluu tuntua, jos olen mustasukkainen, niin kuuluuko silloin vaan peitellä asioita ja haudata ne kukkarukkuun. Ja Eliaksen näistä omista sisäisistä konflikteista tässä koko sarjassa, niin valtaosa keskittyy just näihin hänen omien tunteiden oppimiseen. Ja sitten Eliaksen tulee tämmöisiä kivoja pieniä raivonpuuskia, kun hän on mustasukkainen, tämmöisiä, jotka on niin taaperoikäisille ominaisia, mutta sitten kun se on tuommoinen muutaman sadan vuoden vanha vahva velho, niin ne on pikkasen pelottavampia. Ja tuossahan Elias vaan menee mököttämään johonkin metsään, ja sitten kun sisä tulee perässä, niin se ottaa sen rutistuksen, ja Elias on ensimmäistä kertaa pelottava sisän mielestä. Ja tämä on niin ihan mustasukkaisuuden takia, että kun sisällä on muita kavereita kuin Elias, niin onhan se aika hirveetä, mutta tosiaan kyllähän jokainen mustasukkaisuutta joskus kokee, mutta se, että niin kuin, se tämä ei ole terve tapa käsitellä sitä. Sisä sitten pääsee tästä tilanteesta itselleen ominaiseen tapaan ulos. Eli vetää puuko omalle kaulalle ja sanoo, että vahingoita itseäni, jos ei nyt rauhoiteta. Ja no, se nyt sitten toimii sillä kertaa. Mutta tämä tämmöinen, sanon, että balanssi niin kuin Eliaksen ja Cissen välillä muuttuu tässä kohtaa sarja aika paljon. Et siihen saakka niin kuin Elias olisi luotettava, täysin niin kuin vakaa kallio, johon voi nojata. Mut tässä kohtaa tuntuu, että vähän niin kuin se kääntyy päälaelleen, että yhtäkkiä Cisse onkin se, jonka pitää pitää huoli siitä, että Elias on kondiksessa ja Eliaksen tunteet otetaan huomioon. No, tämä mustasukkaisuus sitten huipentuu siihen kohtaan, kun Cisse on se lohikärmen kirous. Ja sitten yksi ystävällinen naapurin noita sitten vihjaa Eliakselle, että ihmishenge voi korvata vain toinen ihmishenki, että lohikärmen kirous on tappamassa Cissen erittäin ripeällä aikataululla. No, Elias on mustasukkainen Cissen kavereista. Cissen pelastaminen tarvitsee sen, että tapetaan joku toinen. Win-win. Ja tämä sitten ei tosiaan niin kuin onnistu, mutta tämä Eliaksen tunteiden käsittely on niin kuin tämmöinen aika tämmöinen toistuva teema. Ja se on ihan mielenkiintoista katsottavaa kanssa, ihan täysin tunteeton
hirviö, niin yhtäkkiä tajuaa, että olisi yksinäinen, kun siis se oli Islannissa tekemässä itselleen taikasauvaa, tai tajuaa olevansa vihonen, kun siis se oli lähtenyt sanomatta mitään Lontoa, se oli potentiaalisesti vaarassa, vaikkei sitä oikeasti ollut. Ja vaikka Elias on melkoinen hirviö ja tekisi vaan mieli tuomita, niin sitten taas toisaalta se, mikä on mun mielestä positiivista, on se, että Elias kuitenkin haluaa kehittyä. Että vaikka siinä, no ensinnäkin haluaa oppia ihmisestä lisää, että siinä jossain kohtaa hän titulee Raat Sisen niin kuin omaksi ihmisopettajaksi, että hän on Sisen taikaopettaja, että Sisen on sitten Eliaksen ihmisopettaja. Ja sitten myös se, että hän haluaa kasvaa Sisen ehdoilla. Et siinä kohtaa, kun tämä kaverin tappoepisodi on tullut pinnalle ja Sisen on sitten kaverinsa pelastettu ja lähtenyt lätkimään, niin tämä keijukuningatar tai keijukuningas tulevat ja ehdottavat Eliakselle, että ei mitään, otan tämän Sisen kiinni ja laitan sen niin kuin silleen, että se ei vaan pääse pois. Niin sitten ei ongelma ratkaistu. Mutta Elias sitten kumminkin ymmärtää, että hänen pitää kehittyä Sisen ehdoilla ja jotta Sisä oikeasti haluaa olla hänen kanssaan tekemisissä. Ja mun mielestä on niin kuin ihan hyvä, että semmoiselta otukselta, joka sarjan alusta tosiaan ostaa ihmisen, niin sitten vähän myöhemmin tulee kohta, jossa hän oikeasti haluaa ottaa noi tunteet huomioon. Tai niin kuin ainakin Sisän tunteet, vaikka niin kuin ehkä vähän yleisemminkin ihmisen, mutta oppii kumminkin ihmisestä paljon. Ja tiivistetty nyt tosiaan, että ei ole oppinut koskaan käsittelyä tunteita, hänellä ei ole koskaan ollut mitään tilannetta, jossa olisi ollut tarpeen tai ei olisi niinku, ei ole niinku ollut sellaisia ihmissuhteita, joissa olisi tullut niinku vaikeita tilanteita, jotka olisi nostettu sitten tunteita, niin nyt tulee ensimmäistä kertaa. Ja en mä nyt, siinä sarjassa itsessäänkin sanottiin, että Elias on vähän niinku pieni lapsi isossa kehossa ja ainakin tunteiden osalta se pitää ihan paikkansa. Jees. Sitten niistä Sisen ongelmista. No pari semmoista käännekohtaa mun mielestä tämän Sisen itsetuhoisuuden suhteen. Siinä on se, kun Sisen on vissiin taas käyttänyt liikaa taikaa ja se vielä sinne keijukaisten maahan parannettavaksi. On se keijulääkäri, joka koettaa sitä hoitaa, mutta Siseltä puuttuu halu elää ja tämän sarjan mukaan tosiaan tämä, että sä haluat elää, on tosi kova rohto kaikkien vaivojen paranemiseen, niin kuten kuka tahansa kunnon lääkäri, niitä lääkäristä menee ja koittaa hukuttaa Sisen ja koittaa laukasta tämän halun elää. Ja yllättäen tämä sitten toimii, että en tiedä, ne ei taida lääkiksestä tätä opettaa, mutta joo. Mutta sitten tosiaan niin Sisen lähtee paranemaan hiukan ja hän on pikkasen, hän on askel oikeaan kohtaan, että hän on hiukan ymmärtänyt, että ehkä elämässä on jotain elämisen arvosta. Mutta mun mielestä niin kuin, ehkä eniten itsellä tästä niin itsetuhoisuudesta jäi mieleen juuri tämä kohta. Eli siinä kohtaa, kun hänellä on se lohikärmen kirous, niin hänellä on ihmissuhteen syntynyt, hänellä on mielekästä tekemistä, kaikkea tällaista. Niin sitten siinä kohtaa hän tajuaa, että hei, nyt on tämä lohikärmen kirous ja tämä vie mut hautaan alta aikayksikön. Hän on tätäkin ennen kuin hän on tämä Sleibeki, joka siis tuottaa ja imee enemmän taikaa kuin muut, niin jo siinä sen takia hänellä on vähän lyhkäisempi elinikä, mutta sitten lohikärmen kirous vielä sit vetää sen täysin pois. No. Ja sitten tosiaan, jos te ette näe, niin tuosta teksti lukee "All this just as I decided I don't want to die." Eli juuri kun hän oli päättänyt, hän ei halua kuolla, niin sitten tulee verta suusta ja tätä rataa. Hidas muutos pitkin sarjaa, mutta tässä on mielestäni kaksi merkittävintä käännekohtaa tämän suhteen, että Sisä päättää, että hän haluaa elää. Ja sitten spoilers, taikuus tapahtuu, että Sisä saakin elää, että jos haluatte tietää miten, niin katsokaa sarja tai lukekaa. Ja aluksi tosiaan Sisä oppi vaan arvostaa omaa elämäänsä sitä kautta, että muut tykkäävät siitä, että hän on paikalla ja että hän siitä hyötyy muille, että hän on paikalla. Mut sit mun mielestä sarjan lopussa, tai niin kuin suunnilleen tämän kohdan jälkeen, hän sitten ymmärtää, että hän arvostaa omaa elämänsä ihan itsessään jo. Ja sitten se, mikä mun mielestä tästä tekee tosi siistiä, että ei mitään kovin suurta vaatinut. Muutama kaveri on omituinen kihlattu, vaikka ei se tietenkään kaikille niin helppoa, niin
tässä tapauksessa se kumminkin, että ei ollut mikään semmoinen, että jos nyt vedetään näitä taikalääkkeitä. Et oikeastaan mä olen niin onnellinen, että niitä taikalääkkeitä ei ollut siellä. Elias ei osaa tehdä niitä. Et saatiin paljon mielenkiintoisemmin tarina. Sitten tämä PTSD. Et jatkuvasti tulee mieleen unissa ja valteillakin tämä, kun äiti kuristoo sisää. Niin siinä sarjan loppuvaiheilla tämä pääpahis Josef Kartafili, jos mikä hän nimessä olikaan, niin laittaa ilkeyttään sisään käymään läpi lapsuuden muistojaan. Tarkoituksena on sitten, että sisään suuttuisi ja pahoittaisi niistä mielen. No, vaikutus on sitten ihan päinvastainen, että kun hän näkee sen kokonaiskuvan siitä, että mitä hänen äitinsä kävi läpi ja tätä rataa, niin hän hiukan kumminkin oppii ymmärtää äitiä. Ja sitten käy omassa mielessään keskustelun äitinsä kanssa ja kertoo äitilleen tyylistä, että se äiti, joka hänen päässään on kummitellut, joka hänen päässään niin kuin on ne muistot, missä kuristaa ja huutaa ja tappaa itsensä, niin se ei ole se oikea äiti, että se on vain osa sitä koko totuutta. Ja kertoo äitille sitä, että ei aio antaa anteeksi, eikä aio unohtaa, mutta päättää päästä irti ja jatkaa matkaansa. Eli näyttää PTSD:nkin niin suurimmat ongelmat tulee tämän sarjan aikana käsiteltyä. Ja sitten silleen, että sä rajasin animen kestoon ihan niin kuin sen takia, että en spoiloa, sitten ehkä tällaista saa jonkun järkevän käännöskohtaan, mutta paljastaisin, että oli oikeasti tosi hyvä kohta päättää, että luento, kun tässä oikeasti saadaan tämä niin kuin suurimmat masennus jutut pois alta ja suurimmat PTSD-jutut pois alta, että vaikka mikään ei tietenkään koskaan korjaa tämmöisiä rankkoja tapahtumia kokonaan, niin tässä sarjassa ne saavuttaa jonkunnäköisen tämmöisen loogisen pisteen. Ja se on mun mielestä niin sikäli kävi tuuri sen kanssa, että valitsin sen rajauksen jo sieltä kannalta. Ja vaikka näitä kaikki ongelmia ei tosiaan ole korjattu, niin pelkästään se, että sisällä on halu elää ja kyky elää, on kumminkin aika hyvät lähtökohdat lähteä sitten kehittää kaikkea muuta. Jes, tämä oli vähän nopeampi kuin mä ajattelin. Jes. Puheeko nopeasti vissiin tai jotain tällaista? Tai